Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Me pelaamme Hunger Gamesia tänään. Me nähdään pelin parissa, joka alkaa 3, 2, 1. Täällä me ollaan pelin parissa. Ja tervetuloa Elven Citadel-mappiin, 20 pelaajan peliin. Tällä kertaa, normaalisti täällä on 24, jos joku ei ole pelannut Hunger Gamesia ennen. Niin siinä vähän taustaa, 20-24 pelaajaa yhdessä pelissä pieksimässä toisiaan ja katsotaan kuka voittaa. Kuka on pisimpään elossa ja kuka on kaikki muut tapettua. Tai ei sun tarvitse tappaa kaikki muuta, mutta kunhan sä oot viimeinen elossa. Kaikki muut kuolleita, sinä elossa, sä voitat. Paitsi jos sä oot hacker, sä... No mitäs vaan... Lyö itseäs kerran ja tajutaan, että se on Minecrafti, joten lopeta. Ja... Joo. Tossa on yksi enchanting table, pidetään muistissa. Mut tää peli pelataan taas tosi silleen taktikoiden varoin, en tiiä, en osaa selittää. Mut hei, jos tulee jotain kysyttävää videoon tai johonkin muuhun liittyen, niin kysykää kommenteissa, mä vastailen siellä tosi aktiivisesti. Mä en yksi niistä ylimielisistä ihmisistä, sille en mä huomannut sitä kommenttia. Yhteen kommenttiin vastaan 20 ja niin. Tappo. Tappo. GG. Oli hyvä fightti. Ainakin yritti. Ainakin yritti. Mut hei, me voitais käydä nyt enchanttaa. Me saatiin tosta ihan hyvät levelit kyllä. Et ei sen puolella. Hieno cleanuppi oli kyllä. Pakko myöntää. Hyvä etsi. Hyvin cleanuppi. Voisi olla kengät tai paremmat huus. Sieltä löytyy kengät. Tuonne skänny. No, mut nyt on ihan semi hyvät armorit. Ase voisi olla vielä vähän parempi. Mut. Ei sillä se väliin. Ne on tuolla, jota mä en ehkä mene sinne, mäkään mieluin enchanttailee. Voisin ottaa tästä seinän läpi ton chestin. Okei, siellä ei ole mitään työllistä. Joten ehkä me ei mennä sinne. Mä enchantataan tässä meidän miekka. Ja Bobby. No, se on hyvä Bobby. Käytäks mun arveet just? Mä oon 4. Mä kyllä oon ihan varma. Mä voisin aloita lisää keppejä. Tuolla on chesti ja tuolla on chesti. Otetaan nyt tää chesti ja katsotaan mitä täältä tulee. Jos täältä tulee kivimiekka, niin mä oon tyytyväinen. Ei tullu. Yritys hyvä 10. Otetaan tää chesti tästä äkkiä ja mennään sitten trackkäämään pelaaja. Ei turha chesti. 78 blokkia tänne päin. Tässäkin on chesti. Ei mitään hyödyllistä. Silloin kiipii miekka. Oiskohan sillä keppei. Se oli tosi lopit. Ainakin tuntui siltä. Sillä oli keppi. Nähtiin, nyt me voidaan käydä täällä. Jossain, itse asiassa heitän ylimääräiset tavarat pois. Käydään täällä jossain talossa äkkiä. Olisiko tää talo taitaa olla hyvä. Ei se tää talo ollut, se oli toi talo. Mut käydään siellä kohta vasta. Käydään kai nyt sitten meille. Eikö me hei, jätin sen kivimiakan sinne? Mitä ihmettä? Melkein on taas niinku pelissä mukana tai jotain. Arg, vähän turhauttaa. Mut niin, tosiaan nyt saadaan vähän paremmat tavarat. Tässä on itseasiassa kivi, joka otetaan tästä. Noin. Harmi, että botski ei saa enää silleen rikottua Minecraftissa niinku ennen sai. Okei, nyt pystytään vähän piilossa, koska mä en halua tosiaan tapella vielä. Niinku mulla on parempi miekka ja enemmän arveita.
Tai ainakin parempi miekka. Joka tapahtuu nyt. Joo, ja sit käräkki tekee enemmän arvet meille. Mä oon paljon auki. Noin 12 arvoja meillä nyt. 28 blokkia tänne ei joku. Olisikohan se, jolla oli iron housut? On. Voisin käydä piäkseen sen, jos se ei veteen menis. Toisaalta mulla on botski. Se näki mut. Mua ei kiinnosta. Arroin siltä. Okei, okay, joo, heippa. Okei, okay, me saatiin se piesti just tosi mahtavasti. Good fight. Ei edes tullu GF. Hashtag vähän suolan tai jotain. Hei, nyt äkkiä me löydettiin tota, nyt tosta löydettiin tosiaan keppeä käydään äkkiä tekee lisää arroveita meille. Meillä on vielä 4 petheitä, me saadaan ainakin 16 näitä. Jos me löydetään crafting table. Hei, mä en jaksa katsoa nyt chestejä, koska musta tuntuu, että me ei löydetä sieltä yhtään mitään parempaa, mitä meillä on. Joten, joo. Myös täällä on ainakin yhdessä paikka. Crafting table. Okei, se siellä ei olekaan sitten crafting table enää. Soppa jarroneita. Ja fethereitä. Okei, okay, no niin, me ei tuskin saada enää craftettyä jotain. GG. Käydä jos sen katsoo, että löytyisikö crafting table. Jos ei löydy, niin on vähän suolainen, mutta minkä sitten, 125 blokkia on lähin, joten ehkä meillä ei ole mikään kiire silleen vielä. Tässä on mun mielestä crafting table itse asiassa. Joo. Nyt on tarpeeksi arvoita. Nyt pysytään mahdollisimman kaukana ihmisistä. Okei, silleen niinku ei nyt tarvii juosta pakoon välttämättä, mutta silleen nyt pidetään etäisyyttä, koska meillä on siihen mahdollisuus. Joten miksi ei? Hän on midissä. Hän on taistelemassa. Se on 1v1. Minä vs Just Pizza. Ja etsi voittaa. Koska etsi voittaa aina pizza. Etsi on niin hyvä. Jaa. GG. Noniin, kiitti kun katsoitte tämän videon. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäsitte. Tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, joka on mahdollisesti itse suoraan nyt heti kuvattu, eikä ajastettu enempää yhdellä päivällä. Se olisi jännästi. Ciao!